Tervetuloa. Katsotaan yhdessä, miten skannaus tehdään. Aseta puhelimesi skanboksiin. Varmista, että kamerasi linssi ja salama ovat puhtaita ja näkyvät skanboksin aukosta ennen puhelimen lukittamista. Ota suukappale ja aseta se lujasti skanboksiin. Kuulet napsahduksen, kun putki on kiinnittynyt oikein. Sovellus auttaa sinua säätämään skanboksia niin, että putki on näytön keskellä. Aloitetaan. Aseta suukappale, toinen puoli ensin, sitten toinen. Pidä putkea yhdellä ja skanboksia toisella kädellä. Näytöllä näkyvä malli seuraa liikkeitäsi reaaliajassa. Skannauksen aikana haluamme kuvata kaikki suun alueet. Jokaisella alueella on hehkuva piste. Liikuta suukappaletta ja skannaa kaikki pisteet. Kun kuvaat taimaiset pisteet, voit kääntää päätäsi vastakkaiseen suuntaan. Kun sinua pyydetään puremaan hampaat yhteen, voit niellä ja laittaa kielesi kitalakea vasten, varmistaaksesi, että takahampaasi ovat oikeassa asennossa. Kun sovellus pyytää sinua avaamaan hampaasi hieman, hampaiden välissä tulee olla pieni rako. Sovellus auttaa sinua pitämään oikean asennon. Skannaus tallentaa myös hampaidesi purupinnan skannaamalla ylös ja alas yksi kaari kerrallaan. Vain kaari, jonka haluat kuvata, tulee olla putken sisällä. Käytä huuliasi pitääksesi putkea paikallaan ja kallistaaksesi skanboksia. Voit myös kallistaa päätäsi hieman helpottaaksesi skannausta. Sovellus ilmoittaa sinulle, kun sinun on asetettava tai poistettava oikomiskojeet. Laita kojeet huolellisesti takaisin suuhun ennen skannausta. Kun olet suorittanut kaikki vaiheet, ota suukappale pois. Voit tarkistaa skannauksen ennen kuin lähetät sen lääkärillesi. Valmista tuli! Nyt on sinun vuorosi kokeilla ensimmäistä skannaustasi.